Viikko saadaan mitä kiivaammalla tavalla käyntiin, kun Suomi ottaa futsalin EM-lopputurnauksessa mittaan. Maailman huippumaihin lukeutuvasta Kazakstanista. Nyt toimii pressi. Hosio! Ja sieltä tulee Suomen maali! Miika Hosio erehtyi pari kertaa Italiaa vastaan. Ei erehtynyt! Kazakstan pääsee pyörittämään ja siinä tulee se Douglas Juniorin kärkkäri. Kazakstan tulee tasoihin. No, kulmauksen kylkeelle Korpela! Yes. Mikä maali! Mikä maali! Jani Korpela! Ikita keskustaan ja sieltä tulee Ikita maali. Kazakstan menee menojaan. Suomi oli johdossa vielä, mutta nyt on iskenyt Kazakstan 5 kertaa. Suomella mahdollisuudet siihen 4 pisteeseen ja jatkopaikka on täysin mahdollinen. Kyllä.